siunattua päivää ystävät teille kaikille siellä ja tänään taas saamme olla hetken Jumalan sanan äärellä ja katsotaan vähän tänä päivänä täältä, luetaan tähän alkuun täältä hebrealaiskirjeen kolmannesta luvusta, siitä alusta tuonne jakeeseen 14 asti. Sen tähden pyhät veljet, jotka olette taivallisesta kutsumuksesta osalliset, kiinnittäkää mielenne meidän tunnustuksemme apostoliin ja ylimmäiseen pappiin Jeesukseen, joka on uskollinen asettajalle, niin kuin Mooseskin oli uskollinen koko hänen huoneessansa. Sillä hänen on Moosekseen verrattu katsottu ansaitsevan niin paljon suuremman kirkkauden kuin huoneen rakentajan kunnia on suurempi kuin huoneen. Sillä jokainen huone on jonkun rakentama, mutta kaiken rakentaja on Jumala. Ja Mooses tosin oli palvelijana uskollinen koko hänen huoneessansa todistukseksi siitä, mikä vastedes piti sanottamaan. Mutta Kristus on uskollinen poikana, hänen huoneensa haltijana ja hänen huoneensa olemme me, jos loppuun asti pidämme vahvana toivon rohkeuden ja kerskauksen. Sen tähden niin kuin pyhähenki sanoo, tänä päivänä, jos te kuulette hänen äänensä, älkää paaduttako sydämiänne niin kuin teitte katkeroituksessa kiusauksen päivänä erämaassa, jossa teidän isänne minua kiusasivat ja koettelivat, vaikka olivat nähneet minun tekojani 40 vuotta. Sen tähden minä vihastuin tähän sukupolveen ja sanoin, aina he eksyvät sydämessään, mutta he eivät oppineet tuntemaan minun teitäni. Ja niin minä vihassani vannoin, he eivät pääse minun leponi. Katsokaa, veljet, ettei vaan kenelläkään teistä ole paha epäuskoinen sydän niin, että hän luopuu elävästä Jumalasta. Vaan kehottakaa toisianne joka päivä, niin kauan kuin sanotaan tänä päivänä, ettei teistä kukaan synnin pettämänä paatuisi. Sillä me olemme tulleet osallisiksi Kristuksesta, kunhan vain pysymme luottamuksessa joka meillä alussa oli vahvoina loppuun asti. Nyt kun me luemme raamattua ja siellä apostolien tekoja, niin uskovia ei siellä heti kutsuttu kristityksi, vaan heitä kutsuttiin sen tien kulkijoiksi. Ja uskon, että se osoittaa jotain, mikä on voimassa tänä päivänäkin. Vaikka usko onkin hyvin vahvalla perustuksella, niin Jumala toimii eri tavoilla eri aikoina. Vaikkakin Jumala on sama, hänen voimansa on sama, hänen rakkautensa ja armonsa on sama läpi kaikkien aikojen, mutta hän ei toimi aina samalla tavalla. Hän on sama, mutta se näyttäytyy eri tavoilla eri aikoina. Ja hebrealaiskirja, josta aloitimme, viittaa hyvin paljon vanhaan testamenttiin, koska kirje kirjoitettiin, niin kuin sen nimikin jo osoittaa hebrealaisille, eli siis juutalaisille, jolla oli hyvä tuntemus vanhan testamentin kirjoituksista. Joten usein siellä otetaan esiin kuvia vanhasta testamentista nostaakseen esiin eri totuuksia. Sillä tuodaan esiin kuitenkin se, että Jeesus on suurempi kuin Mooses. Ei niin, että hänessä olisi ollut jotain vikaa. Mooses ei ollut täydellinen, mutta ei hän ollut millään tavalla väärällä tavalla liikkeellä. Mutta se, kuinka mahtava hän olikaan, niin yksi suurista esikuvista raamatussa ja maailman historiassa, niin hän oli kuitenkin vain esikuva sille, mitä oli tulossa. Se ei ollut Mooses, joka pelastaisi meidät, vaan hän osoitti toista kohti, eli Jeesusta. Ja yksi syy siihen, miksi hebrealaiskirja kirjoitettiin, oli se, että monet juutalaiset siihen aikaan pitivät kiinni vääristä asioista. Pidettiin kiinni Mooseksesta ja pidettiin jopa niin lujasti kiinni, että heiltä meni ohi se, mitä Mooses osoitti mitä kohti Mooses osoitti, kenestä Mooses oli esikuva, ohitettiin Jeesus, pidettiin niin lujasti kiinni Mooseksesta ja laista niin, että Jeesus meni heiltä ohi, ikään kuin huomaamatta. Tekstissä on myös paljon viittauksia Israelin kansaan ja, ja vaelluksesta Egyptin orjuudesta, jossa he olivat olleet vuosia ja, ja Mooses johdatti heidät pois Egyptistä siellä punaisen meren halki ja valtavia ihmeitä tapahtuu. Siellä vaelluksen aikana vettä tulee kalliosta, ruokaa taivalta. He saavat todella kokea, että Jumala oli heidän kanssaan koko matkan ajan. Mutta se, mihin tämä teksti viittaa, on se, mitä tapahtui sitten, kun he olivat tulleet siihen rajalle, mihin heidät on kutsuttu. Heitä ei oltu kutsuttu vain jättämään Egyptin taakseen, heidät oli kutsuttu menemään Kananin maahan, missä heidän kantaisänsä Abraham oli asunut. Sen oli Jumala luvannut heille ja sitä kutsuttiin luvatuksi maaksi. Ja kun he seisovat siellä rajalla, he lähettää 12 vakojaa katsomaan sitä maata, että miltä siellä näyttää ja minkälaisia mahdollisuuksia ja minkälaisia vaikeuksia siellä on. Kaikki 12 tulee takaisin. He ovat nähneet siellä ihan samat asiat, mutta että maa on ihana juuri niin kuin Jumala on luvannut, mutta he näkevät myös, että on olemassa suuria esteitä ihmiset, jotka asuu siellä, on jättiläisiä. He sanovat, että he ovat tottuneita taistelemaan, mutta kymmenen heistä sanovat, että meitä on liian vähän, heitä on paljon, emme voi millään heitä voittaa, että se on ihan mahdotonta. Ja sitten kaksi heistä, Joosua ja Kaaleb, ovat nähneet samat asiat, mutta he ovat myös nähneet jotain enemmän. Ja he sanovat, että Jumala on meidän kanssamme, me voidaan mennä ottamaan se maa omaksemme. Miten näiden kymmenen muun kanssa oli, että eikö he uskoneet Jumalaan? Pakostihan he uskoivat, olivathan he nähneet tosi valtavia asioita, joita Jumala oli tehnyt, joten kyse ei kai ollut siitä, että he eivät uskoneet Jumalaan. He olivat kokeneet kaiken sen saman, mitä Joosua ja Kaalepki oli kokenut, mutta oli olemassa jokin raja sille, mihin he uskoivat. He pystyvät katsomaan taaksepäin sitä kaikkea, mitä Jumala oli tehnyt, mutta he eivät uskaltaneet viedä sitä uskoa eteenpäin sinne epävarmaan tulevaisuuteen, vaan he tunsivat, että jossain kohtaa menee ikään kuin raja ja se menee tässä ja nyt. He pystyvät näkemään itsensä Niinä, jotka Jumala oli vapauttanut sieltä Egyptistä, mutta he eivät pystyneet näkemään itseään niinä, jotka menisi sinne luvattuun maahan, jonka Jumala oli heille luvannut, vaan he valitsivat pysähtyä ja, ja, ja he saivat vielä enemmistön kansasta mukaansa. Ja heidän johtopäätöksensä oli, että, että jopa Egyptiin palaaminen olisi parempi. Nyt meillä on kaikilla tarve jonkinlaisista rakenteista, jotain, jotain sellaista, mihin kiinnittää uskoa. Mutta se on kuitenkin vaarallista pitää kiinni niistä rakenteista ja niistä muoteista, vaan se, mistä meidän tulee pitää kiinni, on se, mihin nämä rakenteet osoittaa, keneen nämä rakenteet osoittaa, eli Jeesukseen. He pitivät kiinni siitä, mitä oli tapahtunut. Jumala pystyi vapauttamaan heidät orjuudesta, mutta he eivät uskaltaneet uskoa siihen, että hän pystyisi myös johdattamaan heidät johonkin uuteen. Usko on sitä, että jatkaa eteenpäin, että jatkaa eteenpäin tiellä Jeesuksen kanssa. Se ei ole sitä, että vetää viivan, että tähän asti voin tulla, koska tämä on jo kokenut, että voin ja, ja tällä tavalla, jos me ajattelemme, me rajoitetaan Jumalaa sen mukaan, mitä me ollaan jo koke koettu tähän mennessä ja, ja silloin me emme ehkä tarvitsekaan mitään uskoa, koska ajattelemme, että kunhan vaan pysyn näiden rajojen sisällä, niin on aika turvallista olla tietäen, että tästä minä kyllä selviän, kun olen ennenkin selvinnyt. Mutta uskon, että se on kaikille meille aika mukavaa olla sillä alueella. En pidä sen ulkopuolelle menemisestä, että viihdyn parhaiten kun tiedän, että, että tilanne on hallinnassani ja tiedän, että selviän tästä itse ja se on hyvin turvallista ja varmaa, mutta kun kuitenkin katson taaksepäin sitten elämää, niin silloin kun on uskaltanut ottaa askeleen ulos sieltä mukavuusalueelta, kun on todellakin tarvinnut Jumalaa, kun on todellakin ollut riippuvainen siitä, että Jumala on mukana, koska sen alueen sisällä, mikä koostuu siitä, mitä tähän mennessä on kokenut, niin siellä en ehkä tarvitsekaan Jumalaa, koska siitä koostuu minun arkeni, jonka usein tunnemme, että kyllä se hoituukin itseltäni aika hyvin. Ja Israelin kansa piti tällä tavalla kiinni kuvasta itsestään vapautettuna pakolaisina, vapautettuina orjina, mutta he eivät uskaltaneet uskoa siihen, että he pystyisi myös menemään eteenpäin ja vapauttamaan maan, johon Jumala oli heidät kutsunut. Ja kun jatkaa lukemista, siellä näemme, että heidän päätöksensä olla menemättä maahan ei anna heille mitään hyvää. He saavat olla 40 vuotta erämaassa. Nyt jotkut ehkä pitää erämaasta, jos on siellä asunut koko elämänsä esimerkiksi ja, ja koti on siellä, niin silloin ehkä pitääkin erämaasta. Mutta Israelin kansan koti ei ollut erämaassa. Se ei ollut se, mihin Jumala oli heidät kutsunut. Hän oli kutsunut heidät sinne Kanaanin maahan. Ja, ja kun he kadotti sen fokuksen siihen, mikä oli päämäärä, niin tapahtui se, mikä usein meillekin voi tapahtua, kun meiltä häviää keskittyminen siihen, mikä on päämäärä meidän uskollemme, niin silloin tulee paljon sisäisiä taisteluita. Halkaa alkaa sielläkin, tämä Israelin kansa, he alkaa tappelemaan siitä, kuka on johtaja ja yhtä sun toista tulee paljon sisäisiä taisteluita, kun kadottaa sen fokuksen siitä päämäärästä, mihin on matkalla, niin silloin aletaan katsomaan toinen toisia ja lyötämään vikoja ja puutteita toisista. Ja, ja he alkaa tappelemaan keskenään sen sijaan, että olisivat menneet eteenpäin sinne, mihin Jumala oli heidät kutsunut. Miltä sitten meidän minäkuva näyttää, että voimme ajatella seurakuntaa koko Suomessa, mutta yleisesti ottaen koko tätä meidän maaltamme, että onko meillä kuva itsestämme pienenä kutistuvana? pelastettuna joukkona, jonka tulee pitää kiinni lujasti siitä, mitä meillä kaikesta huolimatta on jäljellä, että me menetä sitäkin. Onko se, se tämä, mikä on meidän oma kuvamme vai uskallammeko uskoa, vaikka me tiedostamme minä kuvassamme, että me olemme kaukana täydellisestä, että paljon enemmän olisi toivomisen varaa, että siitä huolimatta me voimme nähdä itsemme niinä, joita Jumala voi käyttää ottaaksemme uusia askeleita tulevaan ja olla mukana muuttamassa ja vapauttamassa tänä päivänä. Ja tämän puheen, kun olin otsikoinut jo tällä tavalla, että pitää kiinni ja päästää irti, niin se on se ajatus, mikä tässä puheessa tulee esille. Mutta niin kuin tuossa jo äsken sanoin, että voimmeko olla mukana muuttamassa ja vapauttamassa tänä päivänä. Ehkä ei tai luultavasti ei ollenkaan niin kuin ennen, mutta Jumala on sama tänä päivänä. Uskallan, uskallammeko me uskoa, että hän voi kutsua meitä tänä päivänä uudella tavalla vai uskommeko, että meidän tulee pitää kiinni siitä, mitä meillä jo on, että me menetä sitäkin, koska se vähenee ja menee alaspäin ja, ja on sääli meitä kaikkia koko maatamme ja tämä maa uskovia. Mutta on kuitenkin kolme jaetta tässä tekstissä, mikä mielestäni erottuu tai nousee eriin ihan erityisesti. Ja ne on jae 6 sekä jakeet 13 ja 14. Siellä jae 6 oli näin, että mutta Kristus on uskollinen poikana, hänen huoneensa haltijana ja hänen huoneensa olemme me, jos loppuun asti pidämme vahvana toivon rohkeuden ja kerskauksen. Ja sitten jakeet 13 ja 14. Vaan kehottakaa toisianne joka päivä niin kauan kuin sanotaan tänä päivänä, ettei teistä kukaan synnin pettämänä paatuisi, sillä me olemme tulleet osallisiksi Kristuksesta, kunhan vain pysymme luottamuksessa, joka meillä alussa oli vahvoina loppuun asti jos nyt uskossa on kyse siitä, että uskaltaa, että uskaltaa jatkaa eteenpäin siihen, mitä emme voi nähdä täysin, niin uskon, että silloin tarvitaan, niin kuin tässä tekstissä lukee, paljon rohkaisua. Tarvitaan ilmapiiri, jossa on rohkaisua. Oikeastaan sitä ei ehkä tarvita niin paljon sillä alueella, jossa me koemme hallitsevan kaikkea, koska silloin, tiedämme, kunhan vaan teen työni ja tehtäväni, mitkä voin ja pitää tehdä, niin kaikki menee eteenpäin silloin. Rohkaisu ei ole niin tärkeä ehkä silloin ja vaikkakin se on aina kiva ja hyvä itsessään saada ja siellä lukee, kehottakaa toinen toisianne. Siellä ei lue kuitenkaan näin, että kehottakaa toinen toisianne joka vuosi tai silloin tällöin, kun tunnet niin, vaan siellä lukee sen sijaan kehottakaa, eli rohkaiskaa toinen toisianne joka päivä niin kauan kuin sanotaan tänä päivänä. Nyt voidaan ajatella näin, että miksi se on niin tärkeää, että eikö se ole vain jotain inhimillistä olla riippuvainen muiden ihmisten vahvistuksesta sillä tavalla. Eikö se riitä, että minä tiedän, että Jumala rakastaa minua ja on antanut mun synnit anteeksi. Että sanat on jotain inhimillistä, mutta. Meidät on luotu ihmisiksi ja Jumalalla oli ajatus siinä, kun hän loi meidät ihmiset ja ihmisiksi ja ilmapiiri, jossa on rohkaisua, se johtaa myös uskon ilmapiiriin, missä tulee mahdolliseksi uskaltaa uskoa. Rohkaisun ilmapiiri vapauttaa ihmisiä uskaltamaan käyttämään sitä, mitä Jumala on laittanut meihin jokaiseen. Siellä ei itse asiassa lue, että, että ojentakaa ja nuhdelkaa toinen toisianne joka päivä. Se ei tarkoita, etteikö olisi tilanteita, jossa nuhteelle olisi sijaa, mutta mä uskon, että rohkaisu ja kehotuksen sana on paljon tehokkaampaa. Se on huomattavasti tärkeämpää ja sen tulisi tapahtua huomattavasti useammin kuin tarve nuhteelle, vaikka sitäkin joskus voidaan tarvita. On itse asiassa niin, että, että sinun sanat voi sekä antaa että sammuttaa elämää. Kun pidämme huolen, että kehotamme ja rohkaisemme toinen toisiamme, niin meidän sanamme luo elämää ja elintilaa. Luo tilaa sille, mitä Jumala on laittanut ihmisiin, että se saa puhjeta kukkaan ja kasvaa, mutta samalla tavalla kun voimme olla mukana, luomassa tilaa pyhälle hengelle, niin voimme myös sammuttaa sen meidän kommentteilla, vaikka ne joskus olisi ihan ehkä hyvästä tahdosta tulevia kommentteja, niin me voimme sammuttaa sitä elämää, jonka Jumala haluaa kukkivan. Ei ole niin vaikeaa nähdä esteitä ja rajoituksia. Kyllä niitä Joosua ja Kalepkin näkivät, kun he olivat siellä Kanaanin maassa. He näkivät, että Kansa siellä on suurta ja mahtavaa. He näkivät ihan samoja asioita, mitä muutkin näkivät. Ei heillä ollut mitään sidettä silmillään, vaan he näkivät myös esteitä ja, ja rajoituksia ja rajoitteita. Mutta he valitsivat kuitenkin toisen tien. He valitsivat yrittää rohkaista kansaa. Ei vaan puhumalla, että kuinka suuria ja voimakkaita he olivat itsessään, vaan he osoittivat Jumalaa kohti ja Jumalan mahdollisuuksia kohti. He kehotti heitä jatkamaan eteenpäin, koska Jumala oli heidän kanssansa. Me näimme myös tekstissä, että me olemme Jumalan huone. Ja puhun seurakunnasta ja se on perusta meidän rohkeudelle. Ei se, että voimme olla suuria ja voimakkaita itsessämme. Se ei ole perustana meidän tämmöiselle rohkeamielisyydelle ja toivolle, ja, ja tämmöinen rohkeamillisyys laittaa meidät liikkeelle sitä kohti, mikä on meidän toivo, jota emme voi nähdä ja kosketella, mutta jonka uskomme olevan siellä edessäpäin, kun me jatkamme kulkuamme. Nyt voi ehkä tulkita tämän sillä tavalla, että että pitäisi olla suuri ja vahva ja rohkea ja niin edelleen, että, että sopisi tähän kaikkeen. Ja sitten ajatellaan, että minä, jonka on vaikea uskoa, minä, joka olen liian heikko, minä, jolla ei ole tarvittavia resursseja, enkä ole tarpeeksi edes rohkea, eikö se ole parempi, että vetäydyn poispäin, koska en sovi tähän. Minä uskon näin, että jos tunnet niin, niin Jumala sanoo sinulle, että sinä olet täysin pätevä sen tähden, koska Jumalan on helpompi tehdä asioita niiden kanssa, jotka tietävät, että minulla ei ole kaikki asiat kohdallaan, minä en ole niin pätevä kuin pitäisi, enkä osaa kaikkea itsessäni. Hän on helpompi käyttää niitä ihmisiä ennen kuin niitä, jotka ajattelee osaavansa ja tietävänsä kaiken itse. Ja näin oli Pietarinkin kanssa esimerkiksi ennen ristiinnaulitsemista. Hän oli itsessään hyvin tällainen voimakas tahtoinen. Ja, ja, ja hän pystyi sanomaan Jeesukselle ja muille, että minä kyllä hoidan tämän ja en kyllä ikinä tule pettämään Jeesusta ja minä kestän tämän koko tien loppuun asti. Mutta uskon näin, että se oli tie, joka Pietarin oli välttämättä käytävä läpi ja epäonnistua. Hän kielsi Jeesuksen, koska se oli hänen tiensä ymmärtämään, että hän todella, todellakin tarvitsi Jeesusta. Ja sen jälkeen Jumala pystyi käyttämään häntä suuriin asioihin. Ei niin, että Pietari olisi tullut täydelliseksi heti siinä ja silloin, mutta kun hän tiedosti tarpeensa, Jeesuksesta, kun hän tiedosti oman heikkoutensa, niin silloin hän löysi voimansa, joka ei kuitenkaan pohjautunut hänen itseensä, vaan Jeesukseen. Eli meidän heikkoutemme ei itsessään ole mikään este niin kauan kuin meillä on halu ja tahto olla mukana, niin se ei ole mikään este. Virhe tulee siinä, kun, ikämme, kun me ikään kuin pidämme kiinni meidän omasta heikkoudestamme ja, ja annamme sen tulla syyksi sille, että me emme mene eteenpäin. Mutta sen sijaan me saamme luovuttaa kaikki se oma heikkous Jumalan käsiin ja silloin hän on siinä. Joku on sanonut, että Jumala ei kutsu ja valitse niitä, jotka on päteviä, vaan, vaan hän pätevöittää kutsutut ja valitut kunhan me vaan tahdomme käydä yhdessä hänen kanssaan, niin Jumalan voima on niin paljon suurempi kuin meidän heikkoutemme. Ja tämä teksti sisältää myös suuren vakavuuden, ei vaan siinä, että pysähtyy paikalleen menemättä eteenpäin, vaan siinä voi lukea myös semmoisen varoituksen sanan, ettei suistu tieltä ja se kuvaa vähän sitä, mitä voi tapahtua, jos pysähtyy paikalleen, kun usko ei enää ole sitä tiellä eteenpäin menemistä vaan pysähdytään. Vedetään ikään kuin viiva tähän asti on kuljettu ja nyt se on hyvä näin ja näin kuin se on. Ja, ja silloin käy helposti niin kuin Israelin kansalle kävi. He alkoivat katsomaan taaksepäin, he alkoivat kadottaa ja unohtaa syyn, miksi he olivat jättäneet Egyptin taakseen. Ja he alkoivat sanomaan, että siellä kaikki oli paremmin, kääntykäämme takaisin sinne. Ja kun pysähtyy jollain tavalla uskosta tulee silloin jotain hyvin arkista väärällä tavalla, niin että me alamme pitämään sitä itsestään selvänä ja unohdamme kuinka suurta se oikeastaan on. Sehän on kuitenkin jotain ihan valtavan suurta, että me olemme saaneet uskon osaksemme ja, ja Jeesus on lunastanut meidät siellä kolkataan keskimmäisellä ristillä. Mutta monesti näin kun me unohdamme kuinka suurta se oikeasta on, niin sitten muut asiat saa vallan elämässämme. Ehkä ajatellaan, että ei se seurakunta niin tärkeää ole, että kyllä mä voin itsessänikin pitää tämän uskon itselläni hitaasti, kuitenkin ja hitaasti se valtimme hiipuu. Emmekä enää etene uskon tiellä eteenpäin, vaan me otamme askeleita taaksepäin. Vetäydymme syrjään siitä, mikä on Jumalan tahto. Ja oikeastaan on epävarmaa tässä tekstissä itsessään, että kadottiko ne, jotka tahtoi kääntyä takaisin uskonsa, mutta toisissa kohtaa he, hebrealaiskirjettä lukee itse asiassa, että voimme tehdä sen. Ei niin, että Jumala työntäisi meidät pois. Jumala ei koskaan tule katkaisemaan suhdetta sinun ja hänen välillä, mutta me voimme itse valita mennä toista tietä, niin, että usko on pienempi ja pienempi osa meidän elämässämme ja lopussa se ei ehkä merkitse mitään enää ja, ja me kuljetaan aivan toista tietä. Kun Josua ja Kaale pyrittivät rohkaista kansaa, he eivät pyytäneet heitä katsomaan itseänsä ja löytämään sisäisen voimansa sanomalla, että mekin ollaan suuria ja voimakkaita että vaikka tosin he ovat suurempia, mutta me ollaan kyllä voimakkaampia. Ei, vaan he yrittävät kääntää heidän katseensa Jumalaan, ja Hän on meidän toivomme myös tänäkin päivänä. Meidän toivomme ei ole meidän oma erinomaisuus, eikä meidän oma rohkeutemme, eikä meidän oma voimamme, vaan kyse on Jumalasta ja Hänen mahdollisuuksistaan, että me uskallamme uskoa, että Hän on sama tänäkin päivänä, niin kuin hän oli silloin yli 3000 vuotta sitten siellä Kananin maan rajalla. Ja siellä, siellä kun muut katsoivat olosuhteita ja sitten he katsoivat itseään ja tiedostivat, että oli, oli erittäin suuri väli niin kuin heidän ja näiden olosuhteiden välissä ja, ja, ja siellä he yksinkertaisella matematiikalla laskivat, että ei tämä onnistu, että on liian suuri ero meidän ja näiden vallitsevien olosuhteiden välissä me olemme voimattomia tässä. Ja se ero Joosua ja Kaalepin kohdalla oli se, että he katsovat Jumalaan ja rohkaisi kansaa tekemään samoin. Ja, ja sanoisin, että tämä ei ole vain positiivista ajattelua, ei se ollut sitä, mitä he tekivät, vaan kyse on siitä, että uskaltaa nähdä Jumalan silmin. Tämän päivän yhteiskunnassa ja, ja, ja seurakka kunnissakin ajatellaan, että vähän siihen tapaan, että ei pidä uskoa eikä pidä toivoa liikoja. Ja onhan se niinkin, että tietenkin positiivisella ajattelulla voi päästä aika pitkällekin, mutta kyse ei ole mistään positiivisesta ajattelusta, vaan kyse on siitä, että näkee asioita Jumalan silmin ja näkee hänen tiensä. Ja läpi historian on Jumalalla ollut korkeammat ajatukset kuin mitä kenelläkään ihmisellä on uskaltanut olla. Jos me katsomme täältä apostolien tekojen ensimmäistä lukua, sen jakeesta kahdeksan, siellä sanotaan näin, Jeesus sanoo opetuslapsille, vaan kun pyhähenki tulee teihin, niin te saatte voiman, ja te tulette olemaan minun todistajani sekä Jerusalemissa että koko Juudeassa ja Samariassa ja aina äär, maan ääriin saakka. Tämä nyt Jeesus sanoo opetuslapsille, jotka olivat jo aika hämmennyksissä, he olivat pelossaan olleet lukkojen takana. He, ja, ja, ja se, jota he pitivät johtajanaan, eli Pietari oli täysin, niin kuin opetuslapsien kesken, ketä he pitivät johtajana, niin oli täysin musertunut, kun oli kieltänyt Jeesuksen. Ja, ja, ja sitten näille opetuslapsille Jeesus sanoi visionsa, että olisi ehkä ollut kohtuullisempaa sanoa, että, että jos ryhdistäydytte, niin voitte voitte ehkä olla todistajia Jerusalemissa ja jos menee oikein hyvin, niin sitten voitte mennä sinne naapurikuntiin, Juudeaan ja niin edelleen. Se olisi ehkä ollut semmoinen kohtuullinen visio, se olisi ollut suuri haaste, mutta jos Jeesus olisi käyttänyt viimeiset päivänsä saamaan heidät täyteen tällaista itseluottamusta ja vahvistaa heitä saamaan heidät löytämään sisäisen minänsä ja sisäisen voimansa, niin, niin se ei olisi ehkä ollut mahdotonta, että he olisivat uskaltaneet tulla todistajiksi Jerusalemissa ja ehkä Juudiassakin. Mutta Jeesus ei sanonut tätä täyttääkseen heitä itseluottamuksella. Hän sanoi niin, kertoakseen, että tulee jotain muuta. Saatte elää Jumalan luottamuksessa, saatte kokea, pyhän hengen voiman, joka ei ole teidän voimanne ja silloin tämä kaikki tulee mahdolliseksi. Silloin ei ole mitään rajaa sille, mitä voitte saavuttaa. Silloin voitte mennä jopa sinne maailman ääriin asti. Samanaikaisesti pitää tiedostaa, että kuitenkin kaikki alkoi ensimmäisillä askeleilla siellä Jerusalemissa. Koska Jeesus sanoi siinä järjestyksessä, aloittakaa Jerusalemista, Juudeaan, Samariaan ja maailman ääriin. Mutta ensimmäinen askel oli Jerusalemissa, siellä missä he olivat ja elivät. Ja luulen, että jos he olisivat ymmärtäneet, mitä oli tapahtumassa, kun he menevät sinne öljymäkeä kohti, niin he olisivat varmaan tehneet kaikkensa pitääkseen Jeesuksen keskuudessaan, koska kun he Kuulivat tämän, että heidän pitäisi mennä maailman ääriin, niin hän ajatteli varmaan, että kyllä se ehkä jotenkin onnistuu, jos Jeesus on meidän kanssamme. Mutta jos he olisivat tienneet, että hän on nousemassa taivaaseen, niin, niin ehkä he olisivat yrittäneet pitää ja estää hänen nousemistaan ja pitäneet Jeesuksesta kiinni, pitääkseen hänet siellä, koska silloin he tiedostivat ehkä, että on olemassa pieni toivo. Mutta sinne he jäivät seisomaan ja katselemaan taivaalle ja odottivat ehkä, että, että, hän tulee kohta takaisin, että he voivat jatkaa tehdä sitä, mitä heidän piti, mutta, mutta he jatkoivat katsomista niin, että piti tulla vielä enkelit heillä ilmoittamaan, että menkää takaisin Jerusalemiin. Ja sitten tuli tai päivä, kun se tapahtui, mitä Jeesus oli sanonut, että pyhän voima tuli heidän päälleen ja kun he siellä olivat silloin helluntana, niin ei he siellä rukoilleet ja istuneet ja rukoileet, että Herra lähetä meidät maailman ääriin, vaan he menivät sinne, missä he jo olivat, niiden ihmisten keskuuteen. Ja uskon, että joskus mekin teemme niin, että me ajattelemme ja rukoilemme, että Jumala, Jumala lähettää meidät johonkin kauas heti kerta heitolla ja silloin asioita tapahtuu, mutta voi olla, että silloin saamme rukoilla Koko elämämme, koska kaikki alkaa aina ensimmäisestä askeleesta. Ja se ensimmäinen askel se voi olla ehkä kaukana sieltä maailman ääristä, mutta se mihin se askel johtaa jatkossa, sitä me emme tiedä täysin. Mutta he uskalsivat mennä, siellä opetuslapsetkin uskalsivat mennä ulos silloin, vaikka se oli ehkä vaikeaa ja erityisesti Pietarille, joka saarnasi siellä tai päivänä niin, että 3000 ihmistä tuli uskoon. Ja varmasti siellä oli paljon enemmänkin ihmisiä. Ja voi olla, että hän ehkä näki siellä ihmisjoukossa muutamia, joille hän oli siellä hiilivalkealla kieltänyt Jeesuksen. Ja tietysti se olisi voinut latistaa Pietarin rohkeuden julistaa, mutta hän tunsi, että hänen tulee ottaa se askel. Hän tunsi, että hän ei itsessään ole pätevä, mutta että Jumala voisi käyttää häntä kertomaan Jeesuksesta silti siitä kaikesta valtavasta, mitä oli tapahtunut, mikä ei rakentunut hänen omaan voimaansa eikä hänen erinomaisuuteen. Uskon sitä, että me valitsemme käydä tiellä ja jatkaa eteenpäin, ja se pitää sisällään myös sen, että että meidän tarvitsee päästää irti joistakin muista asioista. Päästää irti siitä, mikä on vain väliaikaista ja tilapäistä. Tässä asiayhteydessä se oli itse asiassa Jeesus, joista opetuslapsien piti päästää irti, ja, ja, tämä kuulostaa nyt hyvin kummalliselta, jos tämän irrottaa tältä asiayhteydestä ja tästä saarnasta, kun sanon, että täytyy päästää irti Jeesuksesta, mutta siinä kohtaa heidän oli päästettävä irti Jeesuksesta fyysisenä henkilönä, koska sitä hän ei enää olisi. Hän oli ollut sitä reilut 30 vuotta, mutta ei enää nyt. Hän menisi takaisin taivaaseen ja jotain parempaa oli luvassa. Pyhä henki oli tuleva ja heidän piti päästää irti siitä, mitä siihen mennessä oli ollut. Hän, joka oli heidän ainoa toivonsa, hänestä heidän piti päästää irti niin, että se seuraava askel voisi toteutua, että pyhä henki voisi tulla. Ja se ei varmaan ollut ihan helppoa päästää irti, mutta Jeesus sanoi, eikä hän sanonut sitä vaan sellaisena pienenä rohkaisuna, että on parempi teille, että pyhäenki tulee. Että kun pyhäenki tulee, se niin on parempi teille sillä tavalla, joka ei ole rajoitettu aikaan eikä paikkaan. Meidän tarvitsee päästää irti siitä, mikä on vain tilapäistä, siitä mikä oli hyvää aikanaan seurataksemme Jeesusta tulevaan. Ja uskon, että se on haasteelle haaste kaikille seurakunnille tänä päivänä, että, että, me emme vaan ajattele sitä, mitä on ollut ja mitä me ollaan saavutettu, vaan jatkaa eteenpäin tiellä, vaikka me emme näekään sitä tietä vielä kokonaisuudessaan. Sitten niin kuin sanoin aiemmin, niin kyse ei ole meidän, meidän voimastamme. Pelastus ei ole sitä, että me omin voimin ponnistelemme ja pidämme kiinni. Se on jotain sellaista, mikä pitää ja kestää. Uskon, että parempi kuvaus pelastuksesta on se, että jos, jos minä vaikka putoan veteen ja joku tulee pelastamaan minua sieltä, niin, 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 niin ei minun tule niin taistella vastaan ja, ja huitoa, vaan uskaltaa luottaa siihen, että mä että, että annan itseni sen käsin, joka tulee pelastamaan. Ja että luotan siihen, että hän vetää minua turvaa ja pelastaa. Ja uskon, että se on parempi kuva siitä mitä merkitsee tulla pelastetuksi, että uskaltaa antaa itsensä Jeesuksen käsiin, uskaltaa antaa hänen jatkaa, johdattaa minua, vaikka mä en näkään koko tietä, vaikka en ymmärräkään kaikkea. Kyse ei ole mun omasta voimasta, vaan kyse on siitä, että uskallan ottaa askeleen ja luovuttaa elämäni toisen käsiin. Ja silloin ehkä meidän täytyy joskus päästää irti, jopa meidän kuvastamme pelastuksesta, miten sen tulee tapahtua. Meidän tehtävämme on kuitenkin antaa valon loistaa tänä päivänä, kertoa, että se valo, mitä ei pimeys koskaan pysty voittamaan, että se loistaa tänäkin päivänä. Ja voi olla ystävä siellä, että, että et ole ehkä vielä ollenkaan tullut siihen kohtaan, että olisit. Valmis lähtemään seuraamaan Jeesusta, tai voi olla, että olet tehnyt jo sen päätöksen joku vaikka 50 vuotta sitten, mutta jämähtänyt paikallesi, jäänyt seisomaan sinne niin kuin rajalle ja et ole mennyt eteenpäin siellä, missä Jumala on. Niin vieläkin tänäkin päivänä, niin meillä on mahdollisuus kuitenkin Jumalan antaa johdattaa meitä, Jeesuksen antaa antautua Jeesuksen käsiin täydellisesti ja täydellä antautumuksella että hän voi viedä meitä eteenpäin sillä hänen viitoittamalla tiellä aivan sinne perille saakka. Amen.